ole poltopilvi taivaan. Tule luo, ole kaste aamun maa. Tule luo, tule noustaan ilmalaivaan. Tule luo, tule juostaan maailmaan. Tervetuloa mökkitalkoisiin. Tule salaa, tule luo, tummaan iltaan valo tuo. Tässä 8-osaisessa ohjelmasarjassa rakennamme kesähuvilan ja saunan Ruotsalaisen järven rannalle Asikkalan kuntaan. Talkoon vieraina tulee olemaan julkisuuden henkilöitä eri aloilta, aina ministeritasolta huippu-urheilijoihin. Hauskaa iltaa. Me ollaan nyt ensimmäisissä mökkitalkoista täällä ja tässä ensimmäisessä ohjelmassa meillä tulee olemaan mukana vihreiden kansanedustaja Pekka Haavisto ja maatalousministeri Mikko Pesälä. Mutta ihan ensimmäiseksi vaihdetaan muutama sana Asikkalan kunnanjohtaja Matti Rantasen kanssa. Tervetuloa meidän ohjelmaan mukaan. Kiitos, kiitos. Joo, Terve. terve. Ja mehän voidaan sinutella, kun mökkitalkoissa Kyllä ollaan. voidaan ihan rauhassa. Minkälainen kunta tämä Asikkala nyt oikein on? Täällä on hirveästi mökkejä. Me ollaan, niin kuin tässä ympäristöstä hyvin näkee, niin me ollaan kaunis kunta, jossa on mökkiläisiä paljon, mutta myös muutakin. Onko jopa eniten Suomessa mökkejä täällä? No ei ihan ole eniten, mutta kyllä Etelä-Suomessa varmaan ollaan ykköskunta. Mökkiläisille on varmaan järjestetty kaikenlaista lystinpitopaikkaa tänne sun muuta. Onko täällä kyllä. paljon lavoja? No lavojakin on, ja tässä ihan lähelläkin on tämmöinen lystintöhry, jossa nimikin viittaa hyvin, jossa kesäasukkaat ja paikalliset asukkaat Pitää viettää. lystiä. Pitää tosi hauskaa, että kerrotaan melkoisia juttuja siitä ilonpidosta, mitä siellä on. Mites kun tää on näin tämmöistä vesistörikasta seutua, täällä on varmaan hyvät kalavedet ja mahdollisuudet siihen kalastamiseen. Joo, Asikkala on hyvin tunnettu kalavesistä ja toki kun meillähän on isoja uistintehtaita, niin tämmöinen uistelu- ja viehekalastus on hyvin suosittua ja kalastuslupia varmaan pystyy tälläkin vesillä hankkimaan Miten se maanomistajilta. tapahtuu maanomistajilta? No sitä varmaan myydään jossakin paikallisessa pankissa tai Ettei tarvitse kävellä pitkin rantoja ja kysyä, saako täällä kalaa? Ei tarvi, kyllä nämä on niin kuin järjestäytyneet. Miten se muuten maksaa? Sori. No joitakin kymppiä, mutta valtion kalastuskortti toki täytyy aina olla. Nyt siinä on aina se kalastuskortti ja sitten maanomistajien, vesien omistajien Omistajien kalastuslupa. lupa, joo. Se on hyvä asia, ettei sitä No onko tori, että sit pääsee sinne kalastaa just? No joo, Asikkalassa on hyvä virkeä tori ja meillä on kyllä kalastusmyyntipisteitä kyllä muuallakin, mutta uskoisin, että näistä vesistä saa kalaa. Joo. Mun täytyy varmaan nyt lähteä etsimään meidän seuraavaa vierasta maatalousministeri Mikko Pesälää, mutta jatkakaa te tässä vielä hetken. Terve. Sinne meni. No miten tämä luonto, kärsiikö se tästä mökkielämästä? Onko teillä jotain semmoisia vinkkejä, mitä pitäisi pitää mielessä, kun nyt mekin tässä mökkiä rakennetaan tänne, että ei tehdä pahoja? Joo, siinä on varmaan monta ongelmaa. Esimerkiksi tämmöisellä kallioisella paikalla maat kuluu, mutta uskoisin, kun mökkiä rupeaa rakentamaan, niin ottaa yhteyden meidän virkamiehiin, niin heidän kanssaan pystytään varmaan katselemaan oikeat paikat. Mistä se muuten löytyy ne kaikki virkamiehet? Mistä pitää ensimmäiseksi soittaa, kun keksii hyvän paikan? No, Tuo mä haluan... Kunnanvirastoa tuonne Vääksyn keskustaan, että kyllä meillä luettelosta numerot löytyy ja palvelu varmaan siltä Onko ne osin. hankalia vai sujuuko? No, mä Aina kun uskoisin, tuo että virkamies-sana on semmoinen, että alkaa niin kuin heti lyödä polvet loppuun. me ollaan tehty aika paljon kyselyjä muun muassa mökkiläisiltä ja asukkailta, niin meidän niin tämä rakennusvalvonta on saanut tosi makeat pisteet, että ovat hyvin ystävällisesti hoitaneet kaikki asiat. No niin, hyvä. Asikkala sai makeat pisteet, niin lähdetään jatkamaan. Joo, Kiitos. Kiitos.